Pikemmittä puheitta niin tähän Ramirenttiin. Minkälainen tulos oli konevuokraajalla? No Ramirentillä oli erittäin hyvä tulos kyllä tuosta ensimmäiseltä neljännekseltä, eli liikevaihto ylitti selvästi odotukset. Odotukset oli siinä 153 miljoonaa tasolla, niin liikevaihto oli 165 miljoonaa. No. Ja liikevoitto sitten myöskin niin käytännössä tuplat noihin odotuksiin nähden sama EPSissä, eli osakekohtaisessa tuloksessa, niin tuplat nähtiin. Ja mistä tämä nyt johtuu? Osin tässä oli tällaista sama kuin Gramolla pääsiäisefektiä, eli pääsiäisen siirtymä nyt tämä kakkoskvartaalin puolelle, niin tarkoitti sitä, että 3 työpäivää oli enemmän kalusto ulkona kuin vertailukaudella. No se selittää ehkä semmoisen kolmasosan tuosta kasvusta. Ja varmasti tietenkin osa myöskin sitten samalla siitä paremmasta liikevoitosta, mutta nyt tuo markkina on tosi hyvä tällä hetkellä konevuokraajilla, eli volyymit on korkeat rakennusmarkkinoilla, hintoja on varmasti saatu nostettua ja molemmat näistä rakennusvuokraajista, erityisesti Ramirent, joka on nyt pettänyt viime vuosina useita kertoja, niin on saanut tehostettua toimintaansa. Ja kaikki se näkyy nyt vivulla tuossa tuloksessa. Okay. Et erittäin hyvä kyllä. Ohjeistus jätettiin ennalleen, mikä nyt oli aika odotettu. Eli he odottaa, että toi näistä aineettomien hyödykkeiden poistoista oikeastu liikevoitto kasvaa tänä vuonna. Et se nyt voisi sanoa, että on tuohon ykkösen noinkin hyvää suorituksen nähden vähän outoa, että sitä ei nostettu, mutta toisaalta siinä halutaan varmasti uuden toimitusjohtajan toimesta pelata aika varman päälle sitten. Aivan, että ei joudu antaa sitten varoitusta tai muuta. Miten jos mennään isompaan kuvaan, niin Ramirent ja Gramo on molemmat tämmöisiä ilmapuntareita, suorastaan heiluu aika paljon, mutta sä oot sanonut, että nämä on aika suhteellisen kalliita osakkeita, muistanko oikein? No kyllä, varsinkin Ramirentin tuloskertoimet, ne on ollut tosi korkeat. Toki tietenkin nyt tulosennusteet nousee, että voidaan sitten ajatella, että ne on ollut vähän liian varovaisia ne tulosennusteet, sitä kautta markkina on ollut oikeassa. Ramirentillä nostaa myöskin tämä korkea osinkotuotto sitä arvostustasoa. Nyt pitää niinku kuitenkin samalla kun kertoimet on suunnilleen. Mikä on noin PE20 oli suurin piirtein ennen tätä tulosjulkistusta ja odotetaan, että se nyt vähän laskee varmaan, mutta toki tietysti kurssikin noustaisi 10%, mutta siis pitää muistaa se, että nyt ollaan syklin ihan parhaimpia aikoja eletään ja konevuokraat on sellaisia kuitenkin puskureita tässä, että eli jos volyymit lähtee rakennusmarkkinoilla laskuun, niin myöskin heidän sitten kannattavuus laskee aika jyrkästi silloin niin syklin käänteessä. Mutta toistaiseksi näyttää erittäin hyvältä ja molemmat näistä isoista konevuokraajista niin kyllä näyttää hyödyntävän tämän markkinatilanteen nyt sitten kunnolla. Okei, eli jos wrap-uppaa, niin aurinko paistaa näille yhtiöille ainakin toistaiseksi. Kyllä, ja varsinkin vielä voisi markkinoista sanoa, että tuo Ruotsin markkina on nyt molemmilla yllättänyt kyllä todella positiivisesti. Et siellä se oli pitkään se hankala markkina näille, se on iso markkina, ja nyt siellä päästiin sitten tekemään oikein kunnolla tulosta. Esimerkiksi Ramirentillä tänään oli liikevoittomarginaali siellä korkeampi ykkösellä kuin koko viime vuonna millään noista kvartaaleista. No. Hei, kiitoksia Petri näistä kommenteista. Kiitos.